sitä asettuu aloittamaan Roman Saus. Ja S taisi tulla. Joo, Saus taitaa päättää erän 25-20 lukemia. Eikö sillä taida Valepa protestoida tuota? Ekman jatkaa syöttöruudussa ja aloittaa tuota ensimmäistä eräpalloa. Ja vaikeaa oli, se menee vastapalloksi ja Mr. Lentopallo Esko päätti. Hienon turnauksen ja ottivat mitalit kaulaan, mutta nyt Aivaras Petrusevits ja eräpallo. Se menee. Ja leveäksi menee upiin lyönti. Vaimennus saatiin siihen. Ei saa Janssonskaan kuolemaan, saako Sivula? Kyllä vain. Sivula sai kuolemaan pallon, joo. Tiukka vääntö päättyy neljännessä erässä, siis vierasjoukkue Valepan 25-23 paremmuuteen. Ja se on jälleen se 3 minuuttia ja katkaisu erään. Viihtykää lentopallon parissa. Ja edellisen pisteen tekijä Sivula aloittaa. Ja ottaa puhtaalla S:llä otteluvoiton Valepalle. Ja tekee 4. S:nsä tähän otteluun. Ja 13 kaiken kaikkiaan Valepalle. Kotijoukkueelle niitä kertyy 5 tähän iltaan. Ja otteluisäntä Kyyjärven kunta tulee hetken kuluttua palkitsemaan sitten tämän illan parhaat pelaajat.